kevättä on ja tultiin Parkanoon vähän kattoo Aholan veljeksiä ja kyselee vähän koirista, kun nyt on kevät sitä aikaa, kun porukka rupeaa hankkii uusia koiria ja kysellään vähän kaikkia mielenkiintoista siihen liittyen. Elikkä kuinka on valikoitunut koiraksi karhukoira, Karjalan karhukoira ja milloin? No se oli joskus ihan pikkupoikana, kun metsästysseurassa siellä oltiin. Siellä oli vähän kaiken rotuisia koiria, niin sieltä se jotenkin jäi silloin se yksi mustavalkoinen koira vaan mieleen. Ja pitkä välihän siinä oli ennen kuin hirvikoiraa, että se oli 92 vuonnahan me haettiin, niin silloin se karhukoira sitten vaan ajateltiin ihan sillä, että ei me siinä nyt niin kauheasti tutkittu, että mitä eroja roduissa on ja näin, että se vaan miellytti silloin olemukseltaan ja silmään, niin ihan sillä perusteella haettiin silloin ensimmäinen karhukoira. Sattui heti onnistua. Se sai peloavan koiran, niin siitä se sitten lähti ja periaatteessa nämäkin narttuliinet, mitä ne on, niin tulee tavallaan sen uroksen alta kaikki. Että tavallaan monessa polvessa on kylläkin semmonen tuli peloava heti ensimmäinen. Kyllä. Joo, karhukoirihan sitä itselläkin ja vähän siihen ensimmäisen taustassa oli Jehuissa. Joo, se oli aika... Ja pelaavin koira on ollut itsellä. Joo, sillä kävi jonkin verran narttuja astutuksessa ja ihan sieltä tuli haukkuviakin kyllä sen alta ja niin kuin sen Jehun veljistäkin ja näin, että siellä paljon niitä käytettiin siihen aikaan jalostukseen, kun ei ollut mitään kauheita rajoituksia silloin. Että ihan sillä se tuli, ettei siinä tosiaan paljon mitään nyt kauheasti tutkittu, että mitä erilaisia ominaisuuksia roduilla on. Että lähinnä jäi vaan hyvä kuva silloin joskus, niin otettiin sitten. Kyllä. Paljonko koiria on ollut noin suurin piirtein? No, kai niitä varmaan kun ajokoirat ja kaikki, niin tässä nyt voinut lähelle parikymmentä koiraa olla. On parikymmentä koiraa ollut tässä. Kyllä niitä on ollut jo pitemmän aikaa sillä lailla, että kumminkin parhaillaan taisi olla 6 karhukoiraa ja pari karhukoiraa. Ei siis 6 karhukoiraa ja pari ajokasta yhtä aikaakin. Kyllähän niitä tehtiin, siinä menee läpi. Tulee ikä täyteen. Mitäs kaikkia niiden kanssa on harrasteltu sitten? No, kyllähän se tietysti karhukoirilla ihan pää on ollut tietysti täällä, että kun ei tätä omaa karhukantaa ole, niin hirvihän se ykkönen on meillä ja karhujahtia ollaan tietysti nyt tykätty käydä, se on ihan mukava kauden aloitus ja jonkin verran sitten on noita SRV-hommissa ollaan käyty, jos on niinku suurpetoja, että ja hirvellekin tietysti jonkin verran, että nykyään vaan joka seura hoitaa omansa, mutta ja pienpetojakin jonkin verran ollaan sitten varsinkin kun tulee ikää näille, ettei ole enää niin tämä koepuoli enää tärkeää, niin sitten on voitu vähän pienpetojakin näillä ottaa. Monipuolinen rotuhan tämä on kyllä ihan. Että. Kyllä. Mennään pennun valintaan, niin mitä asioita siinä painotetaan sukulinjoissa ja muuta? No kyllä toimivat narttuliinet on hyvä olla. Niin. Ja varhaiskypsiä koiria kun on taustoilla, niin ehkä helpommin voi saada sitten peloamaan koiraa. Sitten vaan mettää ja sopiva isäntä. Niin, se on ihan isännästäkin tietysti paljon kiinni, mutta kyllä se tietysti kun ne taustakin on siinä kunnossa, niin kyllä se paljon helpottaa. Ja pentujen arvokko olisi vielä, ainakin itse on sitäkin tykännyt vähän katsoa niin jalostusuroksiakin kun miettii. Ettei olisi siellä vähän tasaisuutta siinä pentuessa toimivuuden puolelta, niin semmoinen ainakin itselle on hyvin tärkeä. Kyllä. No, kumpi se on tärkeämpi, se uros vai narttulinja? Ainakin itse vähän tykkään kyllä katsoa, että narttulinja olisi, että silloin Jehullakin kun kävi niitä astutuksissa aika paljon ja silloin ei tietysti nartut ollut ihan kauhean laajasti ollut sitä toimivuutta ihan niin kuin nykyään, niin ei ne silloin vaan niin hyviä tullut,
että nyt kun on yrittänyt sitten katsoa, että ne narttulinjakkin siellä kunnostaa molemmin puolin toimivuutta, niin on ne niinku helpommin toimivia koiria kyllä tullut ehdottomasti. Mutta kummakin on varmasti tärkeitä. Mutta Aivan. No, mitä asioita otetaan huomioon yhdistelemässä ja mitkä asiat yleensä periytyy teidän mielestä parhaiten? tulihan niitä nyt siinä jo vähän sanottuakin juuri, että yhdistelmässä katsotaan sitä pentuearvoa ja kyllä se varhaiskypsyyskin hyvä on, että kyllä se monesti, että se ei ole silloin opittua, että se on niinku siellä korvien välissä se kiinnostus. Ja no terveyshän on tietysti selvä asia, että ja karhukoirahan on hyvin vaaditaan, nämä pevisat on aika kovakin nykyään, että pitää olla hyvinkin terveet koirat kyllä, että niitä saa käyttää jalostukseen. Että monta asiaahan siinä on, mutta metsästyskoiria kun tässä jalostetaan, niin kyllä kai se siellä ykkösenä tulee se, että se toimisi siellä mettäskin, niin se on tärkeää. Ja kyllä se terveys tietenkin siinä heti aika lähellä on, että se pitää olla. Se pystyy viemään tavallaan metsästysuransa loppuun asti, ettei tule sairauksia tai semmoisia yleensä. No, mitenkä sitten pentueesta, jos ajattelee, niin millä perusteella te palkkaatte siitä pennun itse? No ei siinä oikein niin semmoista, se on tietysti kun niitä saa itse siinä sen 8 viikkoa ennen kuin luovutellaan, niin joku siinä yleensä niin kuin vaan johonkin siinä mieltyy, että en mä tiedä onko siinä, kaikkihan ne on vielä niin kuin hiomattomia timantteja, että kyllä, sitten isännästäkin paljon, että mitä saa aikaiseksi, että ei niistä pennuissa nyt niin kauheasti eroja, ainakaan meilläkään ollut niissä pentuissa. Tässä on ollut helppoa, tässä on muutamana ollut semmoinen, että on voinut ollut yksi narttupentu. Kyllä. Ei ole kun itselleen jätetään narttu, niin ei ole ollut valinnan vaikeutta silloin. Kyllä. Se on jäänyt. No, paljon on ollut puhetta aina suumerkeistä, niin uskotaanko niihin? Ei ainakaan kyllä, en tiedä yhtään niistä, eikä kyllä uskotakaan niihin, että ei ole kyllä katseltu ikinä suumerkkejä koirilta. Joillekin se on tärkeää, ne perustaa siihen, mutta kai se on sitten jokaisella oma, että millä saa sen mieleisen siitä, tai löytää sen. Jos on suumerkkimiehiä, niin niitä aina on jonkin verran. Kyllä. Tärkein, että itse uskoo ja luottaa pentuun. Joo, siitähän se lähtee, että se on se paras pentu, minkä siitä saa, niin sillähän se on. Kyllä. Kyllä se varmaan siitä on yhdistelemä heti, että on mielekäs, mistä haluaa, niin kun seurailee ja katselee. No, mitenkäs jos ihan karhujahtia ajatellaan, niin täälläkään en ihan hirveän vahva karhukantaa, niin kuinka te rupeatte siihen koiraan sitten treenailemaan? No, ei niitä ole kyllä ainakaan itse voitu täällä. En muista, että oltaisiin päästy joskus, sissi taisi olla, mitä päästiin joskus reenaan. Mutta nämä on käytännössä näidenkin koirien ensimmäiset karhunjäljet ollut melkein siellä Itä-Suomessa, kun mennään karhumettille. Ei niitä täällä kyllä paljon pystytty. Että jonkin verran tietysti noita, näilläkin on luontaisesti on pienpeto-ominaisuuksia ja tämmöinen kaikki kiinnostaa nuorena, niin ei nyt kauheasti ole niitä sitten toruttu, vaikka ottaa niitä mäyriä ja tämmöisiä löytää sieltä mettästä, että ei ole tosiaan sitä puolta yritetty viedä pois sitten ainakaan, että se siinä on, että ei niitä kyllä karhulle oikein täällä ole pystytty mitenkään se kummallisemmin reenaan. Että. Se täytyy vaan toivoa, että niillä on se vietis, se halu lähteä sille, kun se tarjotaan sille, että jos ei pysty sillä lailla, että jos ei sillä sitä halua on, niin ei siitä silloin tule mitään, mutta eihän se tule täälläkään, vaikka olisi mahdollisuuskin, jos ei se halua löytää tai mennä karhun jälkeen. Se on vähän tekemätön paikka silloin. Kyllä. Että mitä pääkopas on, niin toivottavasti siellä palaa aktiivinen valo myös sen karhun kohdalla vihreä. Kyllä. Eikä sitä koiraa viedään sitä oikein karhulle ja yksin vai parina vai kuinka? Kyllä me aika nuorena aina, jos täällä joskus on joku tilanne niin kuin mahdollisuus tulee, niin ei me siinä ole, että esimerkiksi Usva, mikä on
oli niin se 10-kuisena, sehän haukkui ihan hyvän karhutaippari ja se oli ensimmäinen irrotus silloin ettei niitä ole. Ja yksin ollaan yleensä viety niin kuin mettästyksessäkin, niin tuntuu vaan, että jos niitä lyö pariin, niin se menee vähän homeltamiseksi, että kyllä ne on yksin oikeastaan ne koirat siellä aina toimii sitten, Kyllä. että mitä ollaan, että ei sitä parityöskentelyä ei ole kauheasti kyllä harrastettu. Ja sitten kun väsyy, niin lisätään uutta kehitystä. Joo, sitten tietysti tilanteen mukaan lisätään ja näin, mutta että tässä nyt viime vuosinakin näitä kaatoja on ja tämmöisiä, niin kyllä ne on aina yksin työskentelyyn tullut, ettei siinä ole mitään porukkaa ollut sitten. Että siihen on luotettu, että koirasia yksinkin pitäisi pää kestää. Kyllä. No, mikäs on karhua haukkuvan koiran tärkein ominaisuus ja pitääkö olla ilma- vai jälkivainunen ja semmoista? No kyllä se, siinä sanoitkin juuri tästä vainusta, niin kyllähän se löytötehokkuus on, ainakin itselle tulee ihan ykkösenä, että kun se jälki sieltä, jos sattuu syksyn aikana sen haisevan jäljen löytää, niin että olisi se mukava, kun tapahtuisikin jotain, että sieltä joskus löytyykin se karhu. Että kyllä se löytötehokkuus on ainakin itselle niin kuin ihan ykkönen, että on se halu etsiä se karhu sieltä. Ja jälki nyt tietysti on ihan selvä, että se on karhulle, oli rotu mikä hyvänsä, niin hyvin tärkeä, että osaa mennä jälkeen. Että sekin on se jälki, mutta meilläkin tässä vuosien saatossa, kun nyt vähän pitänyt lyhällä, niin vapaasta hausta on niin kuin puolet löydöistä tapahtunut ja puolet on, mitä on laskettu sitten tieltä johonkin jälkeen. Että aika lailla ne on mennyt tasan, että tiedä kuinka sieltä ovat mettästä löytäneet, että onko ilmasta menneet vai jäljen sieltä itse pöyhineet. Mutta Kyllä. Tilannetta ei saa päälle, jos se ei löydy. joo, se on kyllä joka riistahommassa, niin se pitää se kohde löytyä. Sitten tulee tietysti muut ominaisuudet, kuinka pää kestää ja siellä haukutaan. Voiko karhuhaukkujen kanssa sitten metästellä hirveä? Se on periaatteessa jo vastaus ollut, mutta Kyllä, nämä mettästetään pääsääntöisesti meillä tää hirviä, koska hirviä on ja monessa seurassa pyydetään, niin kyllä koirille hirviä ammutaan. Ja sitten ainahan se tietenkin on mahdollisuus sinun karhun pyynniskin, että saattaa välillä hirveä sekaantua, mutta sille ei voi mitään, että kun sitä ei kielletä siltä ja sillä ammutaan niitä, niin se on sellekas yksi riistalaji siinä sitten kuin karhukin. sitten vaan uutta yritystä. No se on pakko sitten, jos se huomaa, että nyt vaihtuu hirveän. Paljonko on itse kaadeltu ja tällaista jotain? No, itse en ole päässyt ampumaan, kun 2001 ammuin silloin Jehulta. Silloin pistettiin kaveriksi semmonen nuori Narttu, kun oli sen tytär, hirviparoonin muska, ja sille pääsin ampumaan uroskarhuun ja nätin uroksen. Ja sitten onkin kiertänyt koirat vuotta, muutaman kerran lähellä ollut haukulla, viimeksi kikahaukulla, tiheä puska. 15-20 metriä, mutta semmonen joulukuusi sekapuskikko, että ei onnistunut ja kuulin vaan kun koira kiljasi ja lähti ja karhun töminä ja häipyi ja otti aika pitkän karkon kumminkin siinä ja oli semmonen majava vesijättöalue, mistä ei mies päässyt läpi. Ja koira meni karhun kanssa sitten yli ja toisella puolella alkoi haukkuu ja sitten oli kaveri Kosken Juha, mikä niin oli sillä puolella, nähtiin kepsipaikannuksella, että kaveri on siellä pelipaikalla ja viesti sille, että koita haukulle ennen kuin ilta tulee. Ja siinähän se onnistui sitten nappaan ensimmäisen karhunsa siltä, että semmoinen tilanne olisi itsellä ollut, on niitä ollut mitä on ollut. Ja Pasilla ei nyt vähän enemmän ollut siinä. Niin, mitä nyt 5 kappalta on päässyt ampumaan ja ne on nyt, no kaikkihan on tietysti niin omille koirille on päässyt sitten, kun meilläkin on se yleensä tyyli, että joka löytää jäljen, niin se saa laittaa koiransa meidän porukassa, ettei siellä ole mitään niin sanottua ykkösnyrkkikoiraa, mitä aina tunnetaan, että siellä ja nyt on sitten sattunut löytyy niistä jälkien päästä aina jonkinmoinen haukku ja tällekin nyt tänä vuonna oli heti ekan päivän iltana löytyi jälki, niin
ei se ollut varmaan kuin kilometrin jäljitys ja jäi ihan sattui että hyvä karhu jäi hyvin haukkuun siihen, että pääsin ihan sitten löytöhaukkuun, niin ensimmäinen laukaus ei nyt ihan ollut semmoinen nappi, mutta että siinä vähän jännitystä tuli sitten, mutta saatiin se sieltä sitten loppujen lopuksi kuitenkin haukusta ammuttua, että ei se sitä nyt paljon siirtynyt, mutta että vähän sinne piti uudestaankin mennä. Aika lailla vastaavia ne on ollut, että tämän emälle viimalle silloin, että löydettiin 19. päivän illalla jälki. Ja siihen laitoin sitten yöllä vapaaseen hakuun koiran siihen vaara-alueeseen ja taisi se siellä 1,5 tuntia hakea ennen kuin se löytyi. Ja semmoisesta jokivarresta ja mä olin jo mennyt siihen jokivarteen itse, koirasi alempana haki, niin odottelee. Niin vähän aikaa haukutti siinä ja sitten siihen tuli jotain toista porukkoa, että kuului vähän autojen ääniä, niin se lähti nousee mua kohti ihan, että pääsin sitten siihen sen ampuun, ettei siinä nyt kovin kauan ehtinyt koira haukkua. Semmosiahan ne nyt suurin piirtein on muukin ollut, että koiran jälkeen tai vapaaseen hakuun ja siitä on sitten löytynyt. Kyllä. Kaikista maukkainta kun pääsee omalle koiralle. On se kyllä se on hieno, että vaikka tällä koiralla nyt tänä vuonna se kuningatar-tittelikin tuli, niin kyllä se vaan niinku ohitte menee ainakin omassa asteikossa se karhun kaatosta hyvää haukkuun, niin onhan se hieno kyllä. Ja sitten kun vielä niin sanotusti on meidän omaa kasvatustyötä, niin se on tietynlainen palkinto aina sitten, että onnistuu. Kyllä. Semmosia, että on niitä 10 ollaan nyt sitä saatu ammuttua Itä-Suomessa karhuja ja niitä tietysti ampuu, mutta aina ei ole ihan ehkä osunut, niin on siellä tilanteita ollut meillä ihan mukavasti. Ja sitten on ollut paljon semmosia, että on ollut vääränmoisia, eli pentuporukkaa ja tämmöistä. Niin. Ja välillä on ollut semmoisista paikoista, joita voitu ampua. Että on pitkien karkkojen jälkeen ollut jossain haukus, niin vaan saa koiraa pois, niin se sitten enää taikka sillä lailla. Ja semmoinenkin tapaus oli joskus hirvipäräinen kikalamuinoin, niin oli eräuksen jälki, minkä koira laskettiin. Se jäljitti hyvin, teki aika hyvät lenkit, usein 4 kilometriä lähelle jäljitystä, jonka jälkeen pudonvarressa alkoi haukku. Sieltä pomppasi karkkona meidän vanha isäntä. Oli passisistuskeli, niin tulikin sitten, niin siinä oli emä, 3 pentua ja se eräus. Se eräus oli vaan vienyt sen koiran siihen porukkoon, kun se oli itsekin mennyt siihen. Varmaan vähän peesaa vielä emäänsä, millä oli uudet pennut. Niin se oli jännä tilanne vanhalle isännälle. Sanoi, että parikymppiä tuli karhuja oikein paljon, mutta kun ei tiennyt edes pitää sitten ampua. Että kun se eräus oli kumminkin nopea tilanne ja siinä semmoinenkin on niitä tämmöisiä välineitä, ei ole sitten ollut mahdollisuutta. Mutta että koiralta ihan hyvät työt oli silloinkin, se oli jo ikäkoira silloin, vanhahko koira jo, mutta varma koira. Eli kyllä vanhemmiten se jäljitys ja kaikki paranee usein ja varmistuu. Se kehittyy, se osa-alue kyllä. Väliin on kaikki työskentelyt kehittää sitten. Joo, kerran katteltiin karhua puuhun, kaveri kyseli, että saako ampua. Meillä oli ehkä vuoden vanhat kartat, me katsottiin, että ei saatu, että on yksityisten maata, tai täällä ammui. Seuraavana päivänä selvisi, että Metsähallitushan oli ne ostellut jo, että kuinka paljon oli valtion maita, niin silloin vähän kyllä harmitti, että karhu oli 25 metriä siinä. Kaveri, että saanko mä ampua, ja mä katson karttoja ja kepsiä, mutta täällä ammuu, että on väärällä puolella. Tuossa oli hirvipäräinen sissi. Sillä oli useampi työskentelyjä ja sillä nousi usein karhu puuhun. Mä en tiedä mikä siinä oli. Että se oli hyvä narttu kyllä siitä. Toimiva. Näitä sattuu. Kyllä näitä sattuu. On ihan omallekin kohdalle sattunut. Joo. Niin, on katseltu 50 metristä parikin kertaa pysähtynyt karhu siihen ja piti olla väärää aluetta, mutta olisi sinne sitten loppuviiman kai saanutkin. Niin. Tämmöistä. Ne väliin harmittaa illalla sitten, kun on se, että tuleekin selville, että ei, nyt meni vähän niin kuin kyllä ohi suun tää tilanne ja vähän niin kuin, mutta eipä siinä. Välillä se koittelee.
Kyllä se joo. Mutta se kai siinä se suola onkin sitten, ettei ole liian helppoa. Juu, se on kyllä. Se siinä on juuri, että se on niin kuin vähän haasteellisempaa pyyntiä ja se ehkä niin kuin sitten mukavemmin se, kun se sattuu onnistua, niin se niin kuin palkitsee eri lailla sen pitkänkin uurtamisen ja uurastuksen siinä. Mekin ollaan siellä nyt käyty, että meillä on sellainen vakiporukka muodostunut ja se on vähän niin kuin näitä meidän kasvattikoiria siinä porukassa on niin kuin pääasiassa ne koirat, että semmoinen hyvä porukka ja aktiivinen, että siellä kyllä pojat tekee töitä ja ihan päästy kyllä testaamaan useampaa koiraa siinä porukassa, että siinä on niin kuin kyllä ihan pelaavia sillä tavalla, että viime vuonnakin se toinen karhu, mikä niin se oli 11-vuotiaalle koiralle ensimmäinen kerta varmaan eläessään, kun pääsi karhun jälkeen, niin saatiin parin tunnin töihin silleen. Joo, se oli viimeinen nyrkki mikä heitettiin sitten lopuksi, kun puut oli jo itsensä väsyttänyt, kun se oli pitkä päivä kumminkin ja suhtkot lämmintä. Ja alla oli jo vähän niillä koirilla metsästystä edellispäivinäkin. Niin se, sitten vielä laitettiin vanha herran jälkeen ja kyllä se vaan mennä jumsutteli sitä ja kaikki onnistui hyvin sitten lopuksi. Että se tuli. Joo, 6. Se oli vähän ennen 6, kuinka se oli 6 korvissa. Saatiin ylös ja se oli joku 14 illalla, kun saatiin se sitten vasta nurin. Siinä pääsi vähän koitteleen koiria. Mutta se on tietenkin syksyllä vähän lämmintä ja vielä on niinku, sanotaan, että paras kuntopiikkihan vasta tulee siinä lokamarrassa koirille. Että kyllähän ne tietenkin lämpöisellä kellellä poikki saadaan katkaistua koiran väsyäkin. Onko enemmän ollut niinku aamu- vai iltatyöskentelyitä? En tiedä, kyllä ne tainnut mennä suurin piirtein tasan kyllä sekin, että on kyllä molempia ollut, että onko sitten vapaasta hausta on ehkä paremminkin sitten niitä iltalöytöjä ollut ja työskentelyitä. Että aamusta se on monesti, että voi olla, että kun jälki on löydetty sitten, mikä on saatu laskea koira. Kyllä. Illalla ei oikeastaan ole tyyli ollut kauheasti edes hakea mitään, että ollaan lyöty vaan koirat sitten eri lohkoihin koiria hakeen, että ei ole sitä jälkeen edes yritetty etsiä oikeastaan. Kyllä. No, mitäs terveisiä olisi sitten karhukoiraa harkitsevalle? No ehdottomasti hyvä rotu ihan niin kuin sillä tavalla, että ei häpeä kyllä muihin, että on ominaisuudet ihan ja kuitenkin ehkä pikkasen halusempi koira näihin muihin rotuihin nähden, että tämä nykyajan tieverkostot ja ehkä tämä susipolitiikkakin ja näin, niin tietynlainen tottelevaisuus ja tämmöinen hallittavuus on varmasti mukava kyllä, että haussakin vähän pitää yhteyttä, että käy isäntää moikkaamassa ja sitten on semmoinen, tästä saa nyt vähän moneen lajiinkin kyllä, ettei se nyt pelkkä hirvikoira tai karhu, että paljonhan näitä nykyään käytetään pintapyyntiinkin sitten ihan tuohon pienpetohommaan ja kaikkeen, että kaikkeenhan tämä ihan käy ja hyvän luontoisiahan nämä nykyään on, ettei se ole mitään enää luonteesta moitittavaa. Ei mitään. Kiitoksia tiedoista. Joo, ei mitään, hienoa.